Eli demoa olisi tarkoitus. Katsotaanpa tähän nyt tämmöinen tiedoston käsittelydemo. Otetaan nyt sinne mukaan varulta tuo include stdlib mukaan, koska se mulla tässä on. En muista, tarvitaanko tuota justiinsa tähän nyt varsinaisesti, mutta meillä on tekstitiedosto, jota haluttaisiin lukea ohjelmaan ja käyttää vähän niin kuin rekisterityyppisesti. Se tiedosto sisältö näyttää tämmöiseltä, eli täällä on nimiä, numeroita ja tuommoisia mielenkiintoiselta kuulostavia sanoja. Palataan tähän myöhemmin, mutta tiedätte nyt, että minkä kanssa työskennellään. Ja koska tiedostoja käsitellään, niin meidän kannattaa tehdä tähän tarvittavat rutiinit, jotta me saadaan se tiedosto auki. Ja mä teen nyt tämmöisen const-tyyppisen vakion tähän car-tiedosto-nimi. Ja koska se on const, niin mä annan sen sisällön tässä heti määrittelyyhteydessä. Ja tuon tiedoston nimi oli lapset.txt. Sitten me tarvitaan se file-tyyppinen pointteri. Tää sille nyt nimeksi vaikka tiedosto ihan auki kirjoitettu. Ja tiedostosta kun luetaan, niin me tarvitaan joku paikka, mihin me sieltä tieto luetaan. Ja annetaan sille nyt vaikka nimeksi rivi. Ja rivin mitaksi, sillä nyt ei ole väliä, mikä se on. 30 pitäisi riittää tähän meidän tarkoituksiin. Sitten, niin kuin huomasitte ehkä, niin tässä tiedostossa on 3 pilkulla erotettua kenttää per rivi tai pätkä. Miksi niitä nyt haluaisi sanoa? Joten tehdään noille erillisille pätkille omat tietomuuttujansa. Ja mä nyt käytän niitä pointterimuodossa, niin me pystytään strtokilla lukemaan tuo rivi ja pilkkomaan sitten nuo eri pilkulla erotetut pätkät sitten näihin omiin muuttujinsa siitä. Annetaan ensimmäiselle nimeksi nimi ja toiselle. Se voisi vaikkapa kuvata ikävuosia se toinen teksti, tai numeroja, se toinen teksti, status vaikka, tai no, lyhennettä, stat. Ei sillä, että eikö sitä voisi käyttää statustakin, mutta koska mä oon kirjoittanut mallikoodi itselleni tähän tietyllä tavalla, niin jos mä tässä teen lennosta muutoksen, niin ihan varmasti se unohtuu jossakin vaiheessa päivittää ja sitten tulee käännösvirheitä. Ja niin kuin mä sanoin, niin strtokilla voi pilkkoa, niin me tarvitaan itse asiassa toinen constcar-tyyppinen delimitteri-merkkijono. Ja sen mitta on 2. Ja pistetään siihen sisällöksi vaan tuo pilkku. Mitähän muita muuttuja me tarvittaisiin? No joo, me tarvitaan nuo paikat sitten niille eri rivin eri kentille, eli tehdään taulukoita. Car nimet. Ja nyt ne on, vaikka otetaan 10 paikkaa, 10 mittaisia tietoja. Oletuksena on, että ne pilkulla erotetut pätkät on korkeintaan 10 mittaisia. Ja rivejä on korkeintaan 10. Näitä numeroita voi tietenkin muokata tilanteen mukaan. Ensiksi on monesti hyvä tehdä pienillä aineistoilla ohjelmia ja sitten muuttaa niitä isompiin tietomääriin käyviksi, koska silloin jos ohjelman toimintalogiikkaa pitää miettiä, niin se on helpompi nähdä muutamalla tiedolla kuin miljoonilla. Arvuodet.
Ja sitten car status. Nyt me voidaan tuota status-sanaa käyttää tässä taulukon nimessä, koska me ei käytetty sitä tuolla yksittäisen muuttujan nimessä. Noin. Ja varmaan tarvitaan jonkunnäköinen lukumäärä muuttuja siihen myöhemmin. Ja tämä alkaa olla tässä vaiheessa tämmöinen safe bet, että eiköhän sinne jonkunnäköinen silmukkalaskurikin jossakin valissa tule. No joo, mennäänpä näillä vähän aikaa eteenpäin. Avataan tässä vaiheessa nyt tuo tiedosto ja luetaan sieltä tiedot tähän ohjelmaan sisään. Ja tiedoston avaaminen kannattaa tehdä aina vähän silleen epäille, että onnistuukohan se vaikka eikö. Ja tehdään se tiedosto, se mihin se file handle tulee, niin tänne ifiin silleen, että fopenin kutsu on tässä ifin ehtona toisena puolena. Ja sitten katsotaan, että jos se on null, niin se ei onnistunut se tiedosto aukaisemmin. Ja tämä voi ehkä helpompi olla hahmottu, jos tämä koko homma pistetään toisella puolella myös sulkeisiin. Näin. Ja sitten tänne fopenille oli kaksi parametria. Nyt me voidaan käyttää tuota tiedoston nimeä, johon tuo on hardcodattu nyt tuo tiedoston nimi, joka halutaan aukasta. Ja sitten otetaan lukumoodissa se vaan auki. Meidän ei tässä vaiheessa tarvitse kirjoittaa sinne mitään. Ja jos tuo ehto täyttyy, niin tehdään virheilmoitus. Tiedoston prosentti S avaaminen hokemista varten ei onnistunut. Kierretään yksi kandi tuolla, kun sanotaan, että ei onnistunut. Ja yksi parametri, niin se on nyt se tiedoston nimi, mikä siihen annetaan. Ja that's it. Jos homma ei toiminut, tulostetaan virheilmoitus ja annetaan ohjelma mennä loppuun. Jos taas se onnistuu, niin sitten else osa hoitaa sen ohjelman varsinaisen pihvin niin sanotusti. Eli täällä voidaan nyt ruveta tekemään juttuja. Tämä voisi nyt tehdä sitten joko, että kaikki täällä else osassa, tai sitten tämä voisi tehdä tietenkin sille, että pistää tänne vaan return. Ja tässä voisi käyttää jotakin muutakin numeroa kuin nolla. Antamaan indikaattori, että hei, nyt mentiin täällä pieleen vaikkapa return 1. Me tiedät, että jos sieltä tulee jotakin muuta kuin nolla, niin siellä tuli jo ongelmia. Se, mikä tässä on huono puoli, on se, että jotkut näistä numeroista voi olla käyttöjärjestelmälle merkityksellisiä, ja se voi sitten tehdä vaikka jonkun virhelogimerkinnän, jos ohjelma päättyy koodiin jotakin muuta kuin nolla. Mikä periaatteessa voi olla ihan kivaa, mutta en tiedä tarvitaanko, mutta kokeillaan noin nyt. Mä teen tähän nyt vähän tuplavarmistuksen ja pistän sekä tuon return ykköseen tuohon että elsen tässä osassa. Ja sitten ruvetaan lukemaan sitä tiedostoa, koska tässä tiedetään, että nyt tiedoston avaaminen onnistui. Ja yleensä se kannattaa tehdä tälleen while-silmukassa. Ei siksi, että muut silmukkamuodot ei toimisi, mutta tämä on jotenkin vähän niin kuin taulukoiden kanssa aina tulee käytettyä foria, ainakin itselläni, niin tiedoston kanssa monesti tulee sitten käytettyä vailia. No ei se nyt ihan niin suoraviivainen ole ja kiveen hakattu sääntö, mutta tehdään nyt tällä tavalla. Niin kauan kuin eri suuri feof, file end of file. Tämä on funktio, parametriksissä saa sen tiedostopointerin, josta ollaan kiinnostuneita. Käytännössä tämä sanoo, että niin kauan kuin tiedosto ei ole lopussa, tee jotakin. Hyvin hyödyllinen
koodin pätkä. Kannattaa pistää muistiin. Fscan F:llä luetaan sieltä yksi rivi sieltä tiedostosta. Ja ihan vaan prosentti S:llä muuttujaan rivi, eli merkki jono muuttuja. Tuonne noin. Ja strtokilla voidaan nyt sitten pätkiä siitä rivistä niitä pätkiä. Muistetaan, että tämä on jotakin tyyliin Jouni 44 me tyyppiä se rivi, niin lähdetään pilkkomaan tuosta ensiksi tuo ensimmäinen pätkä ja pistetään se nimimuuttujaan strtok ja ensimmäinen kutsukerta tälle rivipätkälle niin piti olla rivi ja delime. Eli tuohon muuttujaan oltiin luettu sisältöä, sitä ruvetaan pätkimään, ja pätkimisessä halutaan pätkästä se aina tuon merkin kohdalta. Nyt mä teen strcpyllä tuon siirron tuosta rivimuuttujasta tuonne, tai tuosta nimimuuttujasta tuonne nimet-muuttujaan, nimet i-kohtaan, nimi. Muuttuja sisältö kopioja. Miksi kopioinnilla, niin se on tietyssä mielessä pikkasen varmempi, että jos me luetaan koko ajan samaan muuttujan tietoja ja siitä sijoitettaisiin niitä johonkin toiseen taulukkopaikkaan, niin se äkkiä voisi mennä semmoiseksi, että siellä muistiin jää jotakin vanhaa tai tyhjää ja näin. Ja sitten se tieto vaan näkyy joka paikassa samana, vaikka siinä viimeisen kerran sisältönä. Niin nyt kun me tehdään tavallaan kopio siitä, niin me varmistetaan, että se joka kierroksella jää omanlaisenaan muistiin se sen hetkinen tieto, eikä seuraavan kierroksen kirjoittaminen tuohon samaan nimimuuttujan tässä tapauksessa muuttaisi sitä myös tuonne edelliskierroksen nimet taulukon sisältöihin. Okei. Sitten sama juttu näille kahdelle muullekin tiedolle, mutta nyt koska me käytetään samaa strtokia, niin muistetaan, että se on tuo null, mikä pitää antaa tuohon uudestaan riviin. Ja nyt koska tämä on kuitenkin tuo merkkijono muotoinen, niin vuodet iillä. Huomataan, että i alkaa nollasta täällä määrittelyssä, niin me voin käyttää sitä suoraan indeksoimaan taulukkoja. Vuosi. Ja sitten vielä tuo kolmas, eli statti on strtok null delim. No sitten strcpy tuo vielä status i stat. Kolme tietoa, kolme taulukkoa yhdeltä riviltä jokaiseen noin. Ja viimeisenä tietenkin päivitysosa niin kuin mikä tahansa silmukka i++. Tätä toistetaan siis niin kauan kuin tiedostosta tulee jotakin. Ja otetaan siinä välissä sitten, kun tiedostosta tiedonluku on loppunut, niin tuohon LKM-muuttujaan i-arvo, sen hetkinen arvo talteen, niin me tiedetään kuinka monta riviä siellä oli. Me tiedetään siis samalla myös kuinka monta tänne taulukkoihin tuli tietoa. Eli jos vaikka tarvitaan tulosta, niin tietää mihin asti sitä taulukkoa sitten kierretään. No. Sitten tehdäänpä siihen muutama funktio, mitkä käsittelee sitten noita taulukoita. Otetaan vaikka tulosta taulukot ja annetaan sinne nimet, vuodet, status ja sitten tuo LKM. Eli kaikki taulukot vaan
kerralla tulostetaan ja kuinka monta tietoa kussakin taulukossa on, ja niissä kaikissa on se sama määrä nyt, niin voidaan antaa vain tuolla yhdellä parametrilla. Otanpa välissä, että onko tullut typoja. Undefined reference to tulostetaulukot. Joo, se on ihan vielä hyvä näin. Tulostus on yleensä void-tyyppistä. Tulostetaulukot ja car-nimet. Ne on nyt 10 mittaisia. Mä käytän nyt noita samoja nimiä tuohon parametreille taas, kun mitä on noissa mainissa olevissa muuttuissa. Ja tällä periaatteella me voidaan nyt tehdä sitten tuo tulostusfunktio taulukoille siis. Noin. Ja tässä ei sinänsä pitäisi olla mitään uutta. Me vaan halutaan tulostaa tiedot noista taulukoista jossakin muodossa. Tehdään tänne oma i-muuttuja. Tulostetaan otsikkorivi. No tehdään vaikka näinpä, että prosentti 10s 3 kertaa. Vaihdetaan riviä. Tehdään otsikkoviiva. Vaihdetaan taas riviä ja kirjoitetaan tänne no otsikot, että ensimmäinen on nimi, ikä. Ja jos ei ole vielä tähän mennessä arvannut, että mistä tässä demossa on kysymys, kun ollaan viimeistään kertaa ennen joulua tässä demoilemassa reflektiokerran merkeissä, niin tämä on tietenkin joulupukin lista ja tuo kolmas parametri jokaiselle tai kolmas tieto, niin se on kiltteystatus. Miksipä ei olisi. Ja sen jälkeen tehdään silmukka, joka käy vaan nuo kaikki taulukorivit läpi. I on pienempi kuin LKM ja I++. Printtaa. Ja nyt voidaan käyttää tätä samaa prosentti 10S-muotoilua tähän sisällön printtaamiseen kuin tuossa otsikossakin. Ja sen jälkeen tulee rivinvaihto ja sitten nuo taulukoiden sisällöistön nimet, i, vuodet, i ja status, i. Tämmöinen. Kääntyy. Katsotaanpa, mitä tapahtuu, kun ajetaan. Nyt sieltä tulee nuo otsikkorivit. Siihen tulee otsikko alle viiva. Voisi ottaa pari merkkiä lisääkin näköjään. Ja sitten tulee sitä tiedostosta luettua sisältöä, mutta nyt vähän tolleen siistimmin muotoiltuna kuin vain yhtenä pötkänä ja pilkulla eroteltuna. Onpa tuohon vielä vaikka pari noita otsikkoviivoja. Noin, pikkasen siistimmin näkyy tuossa nyt tuo tulostus, ei mitään muuta eroa. No, sitten homma pitäisi jotenkin saada järjesteltyä. Itse asiassa voidaan varmaan helpoiten tehdä tämä ikäjärjestykseen, että lähdetään vaikka nuorimmasta ja mennään vanhempaan tai vanhimmasta ja nuorempaan suuntaan. Tehdäänpä silleen. Ja tehdään toinen funktio. Järjestä taulukot. Ja kopioin tuosta äskeisestä tuo muuten sama tuo parametrilista. Ja int ikä on 0. Int. Ja koska me tehdään järjestelyfunktio, joka tai lajittelufunktio toiselta nimeltään, niin me tarvitaan yleensä kaksi sisäkkäistä silmukkaa, niin otetaan tähän i ja j muuttujat. Ja lajittelu
vaatii tietojen siirtämistä ja vaihtamista keskenään, niin me tarvitaan joku väliaikainen paikka siihen vaiholle, että me ei kirjoiteta toisen tiedon päälle jotakin tietoa, niin otetaan tämmöinen temppi-ajatus, eli car temp-nimi, jonne voidaan vähäksi aikaa pistää joku nimitieto. Car temp-vuosi, sama asia, mutta vuositiedolle. Ja car temp-status ja noin. Järjestää kaikki taulukot ja vuodet taulukon sisällön mukaiseen järjestykseen. Pistetään tuohon muistiin, että mitä tässä tapahtuu, niin kommentti. Sitten force-ilmukka, niin kuin aina kun puhutaan taulukoista. Mutta nyt lähdetäänkin i on ykkösestä. Syy selviää hetken päästä. I on pienempi kuin LKM ja i plus plus. Syy tuohon i alkaa ykkösestä on tietenkin se, että kun me lähdetään lajittelemaan taulukon sisältöä, niin me tehdään semmoinen oletus, että se ensimmäinen nolla-indeksissä oleva tieto olisi jo niin kuin oikealla paikallaan. Ja sitten lähdetään katsomaan muita, ja jos se seuraava tai joku muu siellä myöhemmin onkin sellainen, joka pitäisi olla siinä indeksissä nolla, niin sitten vaihdetaan, mutta meidän ei tarvitse verrata nollapaikassa olevaa tietoa itseensä. Lajittelu on helpompi tehdä numerotiedon kuin merkkijonotiedon perusteella, niin muutetaan tuo ikätieto tai vuositieto kokonaisluvuksi. Ja sitä varten meillä on tämmöinen kuin a to i, eli alpha to integer tyyppinen funktio. Ja tämä saa nytten vuodet iin ja katsoa, että okei, no ota sieltä se merkkijono, muuta se kokonaisluvuksi parhaan kykyisin mukaan ja tallennat tuohon ikämuuttujaan. Sitten kopioidaan ne tiedot sieltä taulukoista noihin temppimuuttujiin tuon iin kohdalla ja katsotaan sitten, että tarviiko niitä vaihdella. STRCPY, temp vuosi ja vuodet i. Sama periaate nyt jokaiselle noille taulukoille vaan. Noin. Ja nytten ollaan tehty niin kuin se ulomansilmukan yhdelle tiedolle liittyvä juttu per kierros, niin otetaan mukaan se toinen silmukka, toinen muuttuja. J on i miinus yksi, eli nyt se on se edellinen, johon aina verrataan. While, ja tehdään toinen silmukka tähän. Niin kauan kuin J on suurempi kuin nolla, lähdetään siis katsomaan siitä I-arvosta alkua kohti, tai I-tä edellisestä tuon perusteella. Ja jos niin kuin ikä on suurempi kuin, nyt taas käytetään tuota A to I-tä, koska se on helpompi vertailu, vuodet J-kohdassa. Ja jos tuo ehto pitää paikkansa, niin me ollaan löydetty joku, jonka kanssa sen i-kohan tiedon pitää vaihtaa paikkaa, eli STRCPY, nytten vuodet i plus ykkönen, vuodet j. Eli naksautetaan niitä tietoja sieltä yksi eteenpäin, aina niin kauan kunnes tuo ehto pitää paikkaansa. Ja sama juttu nyt näille muille tiedoille. Noin. Ja pienennetään jiitä taas yhdellä, koska se menee
tosiaan sitä nollaa kohti. Ja nytten me ollaan tehty tavallaan siellä tilaa siirtämällä niitä taulukon juttuja paikasta aina yhden pykälän verran kierroksella tässä sisemmässä silmukassa. Ja yksi on siirretty siihen, se iinkohta siihen temppiin. Niin tämän jälkeen, kun me ollaan löydetty se haluttu kohta, niin me voidaan kopioida tuolta tempistä ne tiedot siihen löydettyyn ja tehtyyn tilaan tavallaan noissa taulukoissa. Caster CPY nytten taas, mutta vuodet J+1 sieltä temp-muuttujista aina. Temp-nimi ja viimeinenkin. Noin. Ja nytten tämän pitäisi sitten huolehtia sen, että meillä tiedot tulee haluttuun järjestykseen. Näitä asioita katsotaan enemmän vielä myöhemmillä kursseilla, lajitteluja ja hakuja ja tämmöisiä, mutta tässä nyt on ensimmäinen maistiainen, miten niitä voidaan tehdä. Tämä ei ole todellakaan välttämättä paras ja tehokkain tapa, mutta juttu, parametrisulku unohtunut, niin sen voisi pistää oikeaan paikkaankin. Noin. 4,34. Niin se on ihan hyvä tietenkin tehdä funktio. Toinen juttu on, että sitä voisi myös kutsua. Noin. Ja koska järjestely ei vielä sisältänyt tulostusta, niin kutsutaan tuota tulostusfunktiota uudestaan. Ehkä mä vielä joku kerta muistan nämä esittelytkin merkata sinne automaattisesti, mutta that day ain't today. Noin. Ja nyt tuossa on tuo ensimmäinen tulostus ja tuossa on sitten lajiteltu tulostus ja katsotaan, niin tiedot pitäisi olla suunnilleen oikein. Ja näin. Tässä meillä olisi nyt siis ohjelma, joka lukee tiedostosta asioita taulukoihin, järjestelee niitä taulukoita jonkun annetun niistä tiedoista määräämään järjestykseen ja sitten tulostaa niitä. Mutta tämän voisi tehdä vielä pikkasen näppärämminkin käyttämällä niitä tietoja. Tehdäänpä tähän nyt vaikka sitten toinen toteutus rinnalle. Ja tehdään täältä nämä taulukkokohtaiset toteutukset ja pistetään ne kommenteiksi, eli niitä ei ikinä tapahdukaan. Periaatteessa nämä tulostot taulukot ja nämä voi olla täällä, mutta voi ottaa ne poiskin. Otetaan ne vaan tuolta. Näinpä mä en näköjään muistan nämä, että otetaan ne pois tuolta esittelyistäkin. Tietoet kannatti tehdä tyypeiksi, eli aloitetaan typedef-struktilla. Ja annetaan tyypin nimeksi vaikkapa lapsi. Ja tietoina nuo kolme kenttää. Nimi. Se oli se 10 mittainen tieto, mutta nyt me voidaan suoraan käyttää erityyppisiä näitä tietotyyppejä täällä, eli vaikka int ikä ja car status. Se on nyt merkkijono kuitenkin, mutta point being, tuossa näette jo, että meidän ei tarvitse sitten tehdä niitä muutoksia sille iälle tuolla, jos sen perusteella halutaan lajitella tietoja. No joo. Muuttujiin me tarvitaan nyt yhdeksi tiedoksi lisää se, mihin me pistetään nuo tiedot, koska me kommentoitiin nuo taulukot tuolta pois. Ja taulukkoa käytetään edelleenkin, mutta käytetään nyt sitä tietoetaulukkoa, eli tyyppiä lapsi oleva taulukko nimeltä lapset ja 10
paikkaa niihin. Eli nyt tietuen tyyppi hakasulut, niin me puhutaan tietuetaulukoista. Ja lukemisessa tältä tiedostosta muu pysyy samana, mutta sen sijaan, että me pistettäisiin ne tuonne yksittäiseen taulukon alkioon nuo luetut ja pätkityt tiedot, niin me voidaan pistää ne, no me voidaan pistää ne tuohon vaikka aina jokaiseen kohtaan heti perään tai sitten tuonne lopuksi. Mutta StarCPY nytten sen sijaan, että me pistettäisiin nimet taulukkoon, niin pistetään se tuohon lapset taulukon i-kohtaan, mutta piste nimikenttään. Noin. Vuoden lukemisen jälkeen meidän pitää tehdä pikkasen sitä A to I-konversiota tietenkin vielä, koska tuolla on tiedostosta luettu tietomerkkijonotyyppiä, ja niinpä meidän pitää saada int-kenttään siihen muutostapahtumaan, eli lapset i.ikä on A to I ja vuosi. Erona tuohon äskeiseen, niin meidän ei tarvinnut käyttää tuota strcpy-funktiota kopioimaan tietoa, koska me tehdään nyt tuo tiedon siirtäminen luetusta tiedosta tietueeseen, niin se tieto on kokonaislukutyyppiä. Se käyttäytyy pikkasen paremmin kuin merkkijono tuossa yhteydessä. Ja sitten täällä taas strcpy, niin lapset taulukkoon, i-kohtaan, kenttään status, tuo luettu stat-tieto. Muuten pysyy samana, mutta me ei tietenkään voi käyttää näitä taulukkofunktioita tulostamiseen ja järjestelyyn, niin meidän pitää tehdä niille omat. Ja pistetään nyt vaikka tulostaa tietueet-niminen funktio. Lapset ja LKM. Eli nyt kun kaikki yksittäisen lapsen tiedot on paketoitu tähän tietueeseen, ja ne tietuet on yhdessä taulukossa, niin meidän ei tarvitse pistää muuta kuin yksi taulukko sinne parametrin. No vastaava me voitaisiin tehdä sitten järjestää tietueet. Tyyppinen funktio ja sen jälkeen kutsua tuota tulostusta uudelleen. Napataan tuolta pikkasen edellisestä apuja, niin ei tarvi kirjoittaa niin paljon tietueet. Ja nytten tyyppi on lapsi. Ja yksi int-tyyppinen parametri sinne. Se on järjestä ja muuten sama sitten sille toiselle funktiolle, mutta tulostus vaan nimeksi. Ja näillä voidaan nyt lähteä, näitä voi lähteä nyt sitten tekemään. Tehdään tuohon väliin, niin kommentit jää tuonne loppuun tai kommentoidut funktiot. Tulosta tietueet ja muuten aika lailla samanlainen. Mutta sen sijaan, että täällä otettaisiin niin kuin nimet, vuodet ja status eri noista taulukoista, niin me otetaankin ne saman taulukon tietuen eri kentistä. Ihan kopipastella tähän muuten, mutta lapset i ja sitten nimi. Lapset i.ikä ja lapset i.status. Näin. Undefined reference to järjestetietoet, joo niin on, koska sitä ei ole vielä tehty. Tässä muutotella. Niin ja tuo ei ole enää prosentti s, koska se on kokonaisluku, niin se on prosentti d. Annetaan sillekin se 10 paikkaa, niin tulee siistimpi tulostus. No, sitten tuo toinen, järjestä tietueet. Otetaan sekin tuosta noin ja
tuohon väliin. Ihan hyvä tehdä tuo. Ja voidaan katsoa samalla periaatteella, että otetaan tästä järjestetaulukot, tuo sama logiikka ja muokataan sitä niin, että nähdään saman tien, että mikä tässä muuttuu ja mikä ei. Ensinnäkin me ei tarvita kolmea eri temppimerkkijonoa, vaan nyt se on lapsityyppinen se temppipaikka ja se sisältää ne kaikki kolme kenttää, niin me ei tarvita kuin yksi muuttuja. Ikä on nytten suoraan lapset i.ikä. Ja koska nytten meillä oli vain yksi temppi muuttuja, niin me ei tarvita kolmea kopiointikäskyäkään, vaan me pärjätään yhdellä ja sekin on suora sijoitus nytten. Ei tarvitse tehdä strcpy:tä. J on J-1 edelleenkin. Vertailussa A to I vuodet J on nytten upset J.ikä. Ja edelleen kolme kopiointikutsua vaihtuu yhdeksi. Tai idea pysyy samana, että J plus ykköseen kopioidaan J:stä oleva tieto. Ja J minus miinus, ja edelleen sama juttu täällä, kun kopioidaan tempistä takaisin, niin lapset J plus ykköseen kopioidaan temppi. Kuten huomaatte, paljon vähemmän sitä koodia, joka toistuu vaan samanlaisena, kun me pystytään tavallaan paketoimaan se tieto tuonne yhteen tietueeseen. Toiminnallisuus pysyy edelleen samanlaisena, siinä ei ole mitään eroa, mutta pois lukee se, että mä nyt tässä halusin tehdä esimerkin, että miten tämä voidaan tehdä taulukoilla ja sitten miten tehdään tietueilla. Niin tämä tietojen käyttäminen vähensi huomattavasti sitä määrää, mitä meidän piti tehdä tällä järjestelyfunktiossa koodia. Ja tulostuksessa ehkä pikkasen enempi, tai käytännössä ei kuitenkaan. No, me voidaan tätä tietenkin vielä vähän jatkaa sen verran, että tehdään toinen järjestelymahdollisuus tälle hommalle. Ja sen sijaan, että pistetään iän mukaiseen järjestykseen, niin pistetään vaikka aakkosjärjestykseen. Aakkosta tietuet. Ja meidän ei tarvitse tehdä paljonkaan muutoksia tähän, koska nyt ainoa mikä muuttuu on se tieto, minkä mukaan me järjestellään. Se ei ole enää ikä, vaan se on sen nimi. Okei, nyt toki otetaan pikkasen mukaan sitä strcpy-kikkailua, mutta minkäs teet iän sijasta car nimi, johon otetaan se avain, sitä sanotaan avaimeksi, jonka mukaan vertaillaan talteen. Ja tässä nyt strcpy:llä otetaan se nimi muuttujaan tuolta lapset i.nimikentästä kopio. Ja edelleen tuo temppikopiointi voidaan tehdä ihan tuolla samalla tavalla. Nyt vaan muutetaan tätä vertailua täällä whileissa. Eli while j on suurempi tai yhteisöri kuin nolla ja strcmp-funktio nyt on meillä apuna tässä. Nimi on toisena ja lapset J-kohasta ja sen nimi. Ja muuten koko loppukoodi ihan samanlaisena. Aakkosta tietuet, lapset, LKM. Ja voidaan sitten taas tulostaa, kun on aakkosjärjestyksessä, niin
6 kierros tuota. Noin. Ja nyt te huomataan, niin... Ai niin jo. Tämä vertailu meni nyt vähän osittain vasta, että STR-komppi kun käytetään, niin siinähän pitää verrata sitä tulosta tosiaan. Niin kuin, onko se suurempi, nyt tässä tapauksessa pienempi kuin 0. Tämän takia testataan aina. No niin, nyt on tuolla ihan meikäläisenkin ymmärtämässä aakkosjärjestyksessä tuossa viimeisessä kierroksessa tulostuksia nuo tiedot. Tämmöinen oli tämä demo. Tässä nyt käytettiin tietueita, tiedostoja, taulukoita, tietuetaulukoita, vähämerkkijanoja. Näitä samanlaisia juttuja teillä on niissä viimeisissä tehtävissä ohjelmointitehtävien osalta. Mutta tämä myös pitäisi antaa pohjaa siihen, että miten niin kuin esimerkiksi tuolla pistenotaatiolla noita tietoja voidaan käyttää, niin seuraavia kursseja silmällä pitää sitten.